What the f*** was that? Oota. Clap! Noniin. Odota! Jotain hauskaa! Joo, sä sano siihen jotain hauskaa. Jotain hauskaa. Ei vittu. Ei. Fobba! Ei vain. Joo. Tossa on GTA. Tossa on GTA. Tää alkoi aika hyvin. Mitä vittua? Elikkäs ystäväiseni on tuolla myös pistänyt itsellensä äänityksen päälle, niin tässä saattaa kuulua välillä sen ulvomista. Mutta se ei luultavasti haittane. Jos haittaa, joo, niin... Joo, meni. Fuck you. Pikan lomapäivän ajelee. Ja tota... Niin. Näin hyvä sääni. Niin... Vaikka sitä nyt vähän on tehdä muutakin kuin olla himassa, panikoimassa. Essi on näkynytkin mun videoissa aikaisemmin tollasen Kindroadilla. Toivottavasti sano moi. Niin mitenköhän tästä nyt mentiin sinne jonnekin? Mitään muistikuvaa. Ai. Ai. Niillä on erittäin. Mä varmaan keksin tohon jonkun systeemin, että kun mun kaverin ääni kuuluu. Niin tota... Well, nope. Kyllä tiedän minne mennään, he! Ja! Mä olisin voinut vissiin... Olisin voinut mennä siitä, mutta... Hauskaahan tämäkin. Ei näin... Kato miten paljon lokkei! Lokkeja! Mitä se selittää? Oho! Okei. Okay. Mä en kuule lähde tästä minnekään, kun en mä saa käännyttyä. Mä vedän tuonne puskiin. Jee, amatörkokos! Woo! I'm the best! Oho!
badass level 9000. Joo. Voisiko sitä lähteä ihan lapallakoon? Sini, oletko uli? No taidat olla.